Antti kävi tässä ekalla kerralla katsomassa noi tilat ja mittailemassa niin. Ja sitten tuli myöhemmin suunnitelmia. Ja oli kyllä viimeisen päälle ammattilainen, niin se oli kyllä. Huomasi, että on tehnyt ennen, että ties heti, mistä niinku puhuu ja mitä tekee. Että. Ja sitten Antin ideat oli ainakin ne valot kaikki. Joo, niin oli. Ne oli niin, ja just se raita siihen seinään oli. Ja joo. Himmeni ja kaikki nämä. Et sieltä tuli tosi hyviä ideoita, mitä ei itse sillä lailla ollut ajatellutkaan. Päätös oli sitten loppujen lopuksi aika helppokin. Tosi helppo oli päättää kyllä sitten se loppujen viimein. Että kyllä, kun oli suunnitelmat ja nämä, niin sitten. Että, mutta oli kyllä sitten, ei hirveästi tarvinnut miettiä. Että 5-6 viikkoa. Ei ollut 6 viikkoa. Olisiko 5 viikkoa? 5 viikkoa. Se muutamalla päivällä taisi. Venystä. Ei, oli muutama, mitkä oli, sitä seinää jouduttiin kuitenkin kuivattamaan yhdestä kohtaa. Joo. Ja sitten se toinen viivästys oli se, että siinä vaiheessa kun suihkua ruvettiin asentamaan, niin siellä ei ollutkaan ne putket kohdallaan. Niin joo. Eli sitten seinästä jouduttiin poistaa 6 laattaa. Mutta se oli kuitenkin, niin kun siis puhutaan muutamasta päivästä. Joo, ja sekin meni ihan alkuperäisen aika haarukkaan kuitenkin, mikä oli. Just se, että me tiedettiin koko ajan, että missä niin, se etenee. Niin, missä vaiheessa mennään. Ja muuta, että oli kyllä hyvin inputti. Ja sitä monesti kuulee just kylppäri saunaremonteista niitä kauhutarinoita, että miten on tuplaantunut hinnat ja venynyt kuukausilla ja mitä kaikkea näitä on. Mutta ei kyllä, ei mitään sellaista ollut kyllä meillä. Päinvastoin.